Mikä on ehkä tylsi homma, mitä te voitte kuvitella, että ihminen voisi tehdä? No mä kerron. Mä menen kentälle tänään museoita. Hommasin vuosi sitten joku museokortin. Ja se menee ihan kohta vanhaksi, pitää käydä jossain. Mut kaikkihan tietää sen, että kun pääsee museoon, niin sittenhän siellä on niinku... No perässähän se on sitten. Mut ei sitä tiedä, käydä kattoo. Mut ensin salille ja syömään. Jee, museo. Tässä kun hain kahvia ja vielä koiraa. Kusi muuten äsken tuolla keskellä, mikä tuo raiti on valmiin työssä. Mä en tajuu mitä se. Hain kahvia ja mietin sitä museoa. Mä muistan, kun koulussa piti käydä museossa. Se oli niinku oikeesti, niinku, sille mitään mut hyvää kuin ne eväät. Ja sit kun se Maikka oli, wow, kato, vanhoja kiviä. Silleen niinku, vittu, se on vanhassa talossa vanhoja kiviä. Niinku, parempi olisi olla vähän muuttunut. Parempi. No sit ois poika puettu. Ja siellä se on. Ja sit vois mennä. Sitten mut tuntuu vaan koko ajan, tiiäksä, niinku, että unohtuu jotain. Siis toi muksu vie niin jotenkin, se olisi niinku ajatuksen koko. Niinku silleen... Ai niin, muksu, totta. Vaikea niinku valita, kun tässä lähdettiin nyt museoon. Et minkä museo sitä valitsis? Koska se niinku kaikki on peissä. Mikä tässä olisi lähin? Kansallismuseo. Sinne. Joo, mä anteeksi, mä oon nuorten kulttuuri ja vitun vanhat eläimet ry:n puheenjohtaja. Se on jännä, kun ihmiset puhuu täällä. Toi yskis on omalle lapselle niinku, et toi peksinaamitos, niin miks tää pitää kuiskaa puhua hiljaa? Ihan kun näit vittu enää kiinnosta. Tai et ne heräistä. Tommonen keski-ikäinen suomalainen yksinhuoltaja äiti. Siis me oltiin joku 5 minuuttia täällä. Ei niinku... En mä tiedä, ei jotenkin. Tuo on luurankoja. Niitä on nähnyt Itä-Helsingissä ihan tarpeeksi. Ei niinku mitään, kun vaihdetaan museo. Siis mitä oppi tosta museosta? No ei mitään. Kasa kuolleita vanhoja vittu eläimiä. Katsotaan toi toinen museo. Katsotaan mut museo kehkeen päivässäkään. Toi näyttää just siltä, että tiedätkö se niinku... Se on ritareita ja lohikäärmeitä ja kaikkea. Kun viimeksi mä kävin, niin siellä oli vittu vanhoja kiviä. Kukakohan tällaisesta paskasta niin kuin yleensä maksaa? Jumalauta. Vanha matto. Anteeksi, onko tää missä vessa, kun mulla on kauhean paska hätä? Tää jätkä on kalsari. Meidän on aika poistua tästäkin museosta. Nähtiin kalsareita, nähtiin mattoja ja ikään huonekalle. Mikäs se on? Jotenkin niinku mä tunnen, kun mun sielu on saanut ravintoa nyt tosi paljon. Mulla on tosi silleen niinku hengellinen olo. Se on jo 2 museoa käyty. Siellä ne tekee tyhmiä päätöksiä. Eikö sit päätöksiä? Mut joo, mä siis niinku... Musta mitään, mutta toi on hyvä, jos ne sanoo, että joo, tää luppoo aikaa helposti joku 2 tuntia. No, helposti ja helposti. Tässä kun mennään toiseen museoon, niin pitää vähän sivistää poikaa välissä täällä. Tää opettaa isänä kaikkea. Siellä on ihmisiä, jotka tekee erilaisia päätöksiä. Ja siinä on patsas, niin P.A.S. Vinhuvud. Otetaan myös tähän bioaamos reksin museo, mutta ei hissiä, ei näy niinku missä. Oli kiva perheelle ja liikuntarajoitteiselle. Tuolla olisi kaikkea kivaa tuo ylhäällä, mutta lällällä. Mä huvittin, mä luon nyt tehnyt museosta. Se on kiviä. Sitten olisi 5 ihmistä kattoo siinä ympärille silleen. Jokaisella intohimos. Sitten olisi vielä tää Ateneum. Jee! Yeah. Tää on toistaiseksi tosi mielenkiintoinen. Moikkelis, moikkelis.
Vanhoja kuolleita ihmisiä. Vanha ja Facebook. Faceball. Mä en oikein taju taitetta. Jos toi tyttö ottais vaan ton siteen pois, niin se näkis itekin kävellä. Käytiin niinku puolesta tunnista kolme museoa. Ja tästä viimeisestä tästä Ateneumista, niin en mä tiedä, mut puuttuu semmonen kulttuurillinen, semmonen henkinen, semmonen joku tietämys. Ei niinku kasa erilaisia purkun näköisiä jätkiä maalattuna seiniin eri kuvissa. Ja ainoa, kenen mä tunnistin, niin no se kyllä peili. Tossa tolla. Meillä on aika mätsäävät asut, kato. Voi mitä? Vaikka me poika ollaan persaukisia, niin se ei ole mikään tekosyy näyttää myös siltä.